tämä on uuden sukupolven alku. Mutta taas radiossa vaan. Minä olen, tai kutsun itseäni Ketsuppi 23. No se on hyvä. Ja no mä varmaan lähdettiin pelaamaan paljon muuta, eikä mulle elämää. Pitsana mua aina pelaan. Kuitenkin mä nytten niin kun kuvaan tämmösen pelivideon, kun mä pelaan. Mä oon tämä Luigi. Ja sitten tässä on mun toiseksi paras hahmo Sonic, kolmanneksi Bowser ja neljänneksi Wario. Wario. Ja tää on mun lempparipeli, joten mä pelaan sitä ekaan. Elikkä mulla niin kun on siellä alataustalla lukee kaikki ne mun lempparipelit. Top 10 niitä oli. Jee, ja mun lempparimusiikki vielä. Koko pelin yksi parhaimpia musiikkeja. Rhino in front of her! Ow, fucking. Hadouken! Luigi saa tehdä Hadoukenin. Ei Bowser. Kyllä, Bowser, jää. Hyvä. Ei! Voi vittu! Voi vittu tossa! Mä hävisin! Ei! Toi on kevät! Mä sekoon! Ihan oikeesti, nyt sekoon! Noniin, tuli sieltä tumpauta! Ei vittu! Mennään alas! Ei todellakaan! Ette todellakaan! Ette vitussa! Ei Wario! Juokse Luigi! No ei nyt ihan noin, mutta... Okei. Helvetin. Oli voi vittu. Sonic kuolee nyt. Joo, pitäis kai jotakin sanoa muutakin kuin pelkkää peliä. Ehkä niin sanotusti mä oon narotikas suomalainen Oulussa. Paljon enempää mä en halukaan kertoa meikästä ikinä oikein nimeä, en osoiteta, en niin edespäin. Mutta voin kertoa, että olen aikamoinen pelinörtti. Mutta en pelaa tietokonepelejä eikä Xbox. Mä pelaan PS2, PS1, PS3, mitä muuta vielä löytyy meiltä. Ei löydy tietokonetta, valitan. Ei Wario! Ette voi olla tosissaan taas! Voi vittu, jää kevät! Mä vihaan Bowseria. Wario ei tehnyt vielä mitään. Tuo on nyt tuommoinen asia. Nyt pitää tappaa Wario. Warion pää pölkylle. No niin, voi vittu. Vittu nyt ulkona on lämmin, koska se on vaikeuttaa mun pelastaa mun kädet hikoa aina nopeasti, koska en ole mitenkään alipainoinen. Olen ylipainoinen! Mistä arvostettavat ihmiset? Ei näin, ei todellakaan näin. Okei, mä vähän nyt cheataan, ettei Wario vaan tappaa mua. Ai tulee tää ton. Ei! Et vittu saa tapaa mua. Vittu. Naura vain. Naura kun voi. Sun spesiaali on perseestä. No. Voi vittu Wario. Tappoit 7, tappoit vaan 2. Ja nyt huomaatte. Mulla oli ensimmäinen video, joten aika niin sanotusti eka videot on aina paskoja. Ja sen huomaa tästä. Toivottavasti te tylsistyneet teidän penkeissäne, koska ensi kerralla mä pelaan Mod Nation Racersia. Ja se on ollut tämä peli. Mä pelaan sitä seuraavaksi sitten.
Se on morjens teille kaikille, jotka nyt eksytte tätä katsomaan. So long, sukkers niin kuin englanniksi.